tervehdys. Eduskunta sitten viidosta viimein pääsi, kuin pääsikin kesälaitumille, mutta eiväthän ne sitä usko veikkaan, että jo tänä viikonloppuna jossain Ruisrokissa ja ensi viikolla Porin Suomi-areenassa kansanedustajista saadaan taas kerran havaintoja. Mutta hyvä se on tietysti vähän ottaa lepoakin kesällä, sillä syksystä on tulossa rankka. Ja voi olla, että jotain muitakin aiheita nousee käsittelyyn kuin korona ja tämä NATO, vaikka Ukrainan sota ikävä kyllä taitaa jatkua. Mutta syksyllä sitten selviää sekin, että kumpi on vahvempaa, Pirtu vai presidentti Niinistön kannatus. Suomi on nyt siis Pohjois-Atlantin puolustusliiton Naton tarkkailijajäsen. Kukapa olisi koskaan odottanut kuulevansa uutisen. Albanian parlamentti on hyväksynyt Suomen NATO-jäsenyyden, mutta niin vain kävi. Elämme erikoisia aikoja ja nopeasti tapahtumat etenevät. Kukapa olisi uskonut sitäkään, että Suomen NATO-jäsenyysneuvottelut kestivät viime maanantaina peräti 2 tuntia. Vaan tässä ratifiointien myrskyssä, missä on Latvia, sillä Latvian pääministeri Kristiānis Kariņš uhosi vielä keväällä, että Latvia hyväksyy kyllä Suomen NATO-jäsenyyden saman päivän kuluessa, kun jos aamupäivällä tulee tuo paperi, niin se iltapäivällä hyväksytään, mutta siellä se vaan saima, Latvian parlamentti, lomailee. Ei muuta kuin töihin siitä, Riika. We want to hear the results of the Latvian jury. Tässä välillä näytti jo siltä, että Britannian konservatiivihallituksesta pakenee ministereitä nopeampaan tahtiin kuin Suomelle ropsahtelee näitä NATO-ratifiointeja. Ja voihan tässä vieläkin käydä niin, että käy kuin ennen muinoin Tampereen Ilvekselle, että pääministeriksi joutuu joku, joka kulkee liian läheltä vaihtoaitiota pikkutakki päällä. No, NATO ei ole ainut, minne Suomi on tässä viime aikoina saanut kiskoa Ruotsia perässään, nimittäin kun koripallomaajoukkue eli Susi-jengi yllätti viime viikonloppuna Kroatian, niin siitä seurasi se, että myös Ruotsi sai yllättäen mahdollisuuden vielä selviytyä koripallon MM-lopputurnaukseen. Ja kiitos Suomi, luki Ruotsin lehdissä taas kerran ihan selvällä suomen kielellä. Ei muuta kuin onnea matkaan, ja onnea matkaan myös helmarit. EM-kisat alkavat.